2 vuotta sitten Minna joutui työmatkallaan bussionnettomuuteen. Yksi äkkijarrutus muutti 2 lapsen äidin elämän täysin. Lensin suoraan ikkunaan, iskin pääni sinne eteen ja sitten siihen bussikortin lukijaan, siihen metalliseen, nähtävästi tämän mun jalan. Ja havahduin sitten, että mä makaan siinä lattialla, mun jalat on ulko-ovea vasten. Mä oon selällään siinä ja toinen kenkä mulla oli lähtenyt, mutta käsilaukku oli kädessä edelleenkin. Onnettomuuden jälkeen mähän kävin muutamallakin ortopedillä sitten. Kun tosiaan Peijas ilmoitti mulle onnettomuudesta, tämä jalka vaan röntgenkuvattiin, että jalka ei ole poikki, ei muuta kuin ylös, ulos ja lenkille. Terveydenhuollossa Minnalle sanottiin, että ruhjevamma jalassa paranee itsestään. Näin ei tapahtunut. Se kipu on sellaista todella pahaa hammassärkyä, tai jos kuvitellaan vaikka tai juurihoitoa, niin sellaista niin kuin, siis hermokipua. Se on sellaista, joka on siellä niin kuin koko aika. Ja sitten siellä on myös, mä oon aina kuvaillut sitä sellaisena tulinen lohikäärme, joka liikkuu pitkin sitten siellä niin kuin, se niin kuin polttaa, vihloo ja sitten tää on kosketusarka tää jalka. Et niin kun mä panen tähän käden näin ihan kevyesti, niin se tuntuu kipuna. Mikä se on se, joka auttaa jaksamaan silloin, kun on se epätoivoisin fiilis? No silloin, kun mulla on ihan kauhean fiilis ollut, niin silloin mä oon opetellut siihen, että mä kerron sitä perheelle, ystäville, että mä niin kuin johonkin puran sitä huonoa oloa. Että totta kai silloin, kun sua sattuu ihan hirveästi, niin et sä mikään niin kuin shanssain ole täällä. Että en välttämättä hirveästi hymyile siinä vaiheessa, kun kipu asteikolla 1–10, niin sä oot about 9. Se on ihan sietämätön se olotila silloin. Minna sai korvauksia liikennöitsijältä muutaman 100 euroa. Työkyky katosi, työpaikka meni ja osa-aikainen työkokeilukin piti keskeyttää. Vakuutusyhtiön mukaan Minna on kuitenkin työkykyinen. Tuntuu silleen, että mulla on niin kuin lääkärit, jotka sanoo, että joo, sä et ole kunnossa, sulla on pysyvä hermovaitta, jotka ei koskaan mua nähnytkään, niin he taas sanoo, että kyllä sä oot kuule ihan kunnossa. Että onko se niin kuin ihme, että pää alkaa prakaamaan, kun toiset väittää, että sä oot suurin piirtein hullu, kun sä väität, että sua sattuu. Minna on kokeillut useita eri lääkkeitä, mutta kipu on levinnyt toiseenkin jalkaan ja käsiin. Hän toivoo, että kivunhoitoa Suomessa kehitettäisiin. Siis täällä vissiin pelätään niin paljon, että ihmiset käyttää kaikkea väärin. Niin sitten ne, jotka tarvii kipulievitystä, niin sä et saa niitä kuin joiltakin lääkäreiltä. Koska en mä tiedä, kai mä sitten on niin narkkarin näköinen tai jotain, että ihmisiä niin kuin pitää uskoa, kun niitä sattuu, eikä vaan olla silleen, että nyt tällä kuminauhalla jumppaat sitä jalkaa, mutta älä jumppaa kovasti, koska jos sä jumppaat liikaa, niin se menee pahemmaksi. Miten sä jaksat pyörittää arkea lasten kanssa? No siis se on oikeastaan se asia, mitä mä jaksan vielä tehdä. Ja se pitää mut ehkä aika pitkälle silleen niin kuin järjissäni. Et perhehän on siitä, siis sillä tavalla ne on iloisia, kun äiti on aina kotona ja sitten on ruoka valmiina, kun tullaan töistä ja niin edelleen. Et se on sillä tavalla, että mä pystyn jotain, siis näitä pystyy tekemään, koska sitten mä tietenkin nukun päiväunia, jos ei satu, niin pystyy nukkumaan ja levähtää välillä. Et välillä mä mietin, että onko mun elämä niinku ihmisarvoista elämää, että jos mä joudun vaan makaamaan tuossa sohvalla viltteihin kääriytyneenä jossakin lammastalja ympärillä vielä. Että jos se kipu vaan on ja on ja on. Mutta nyt kun mä onneksi sain tätä uutta lääkettä kokeiluun, niin nyt on taas tosiaan sellainen fiilis, että kyllä tästä.